Kyllä se tässä kuulee vielä. Mut ihanaa, että teki nousitte. Joo, mutta mitä päästä niin kuin kesällä. Joo. Väheli. Meillä tuli tänään ekat virheet. Okei, okay. Siis tuli sitten siinä ekallakin todella. Joo. Okei. Okay. Se on kun se virhe nousi, niin ei enää malta suorittaa se tehtävä. Jatka vaan!